Hei vaan ja tervetuloa Himoksen juhannusfestareille. Tää on tämmönen jokavuotinen perinne, mä oon täällä töissä täällä ja monilla muilla festareilla. Mä en tiedä yhtään mitä tästä videosta tulee, koska mä en ole koskaan tämmöisellä työkeikalla kuvannut, mutta nythän me se nähdään, että millainen tästä tuli. Mä koitan tuossa työn ohjalla kovasti kuvailla kaikkea. Katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Ainakin täällä on menoja ja meininki ja tällä hetkellä todella hyvä ilma. Mulla on tänään myös testissä tämmönen Smartlavin mikrofoni. Mä voin linkkaa sen tohon alas, jos jotakuta kiinnostaa. Se on tällainen nappimikki, mikä kiinnitetään puhelimeen ja puhelin nauhoittaa tän äänen. Mä ajattelin, että täällä on niin kova meteli ja esimerkiksi nytkin mulla on kamera sen verran kaukana, että te ette kuulisi mitään, jos mulla ei olisi tätä nappimikkiä. Joten otan mielelläni kommentteja vastaan, minkälainen ääni tässä on. Mä en koko ajan kuvaa tällä nappimikillä, mutta aina kun näette, että se on tässä mun kaulalla, niin silloin se ääni tulee sieltä. Mutta pidemmittä puheitta lähdetään työntekoon. Mä voisin ensimmäisenä esitellä teille tuon mun työpisteen ja että mitä me oikein tehdään täällä, koska se ehkä vähän selittää sitä, miksi tästä vlogista voi tulla hyvinkin sekava. Toivottavasti pysytte kärryillä. Tervetuloa! Tuolla teltassa, tuolla takana on soundcheckki menossa, niin siellä ei oikein voi spiikata mitään, vaikka olisi kuinka nappimikki kaulalla. Eli siis mitä me ollaan täällä tekemässä, niin me itse asiassa Nikokin on täällä hommissa. Niin Nikon kanssa kuvataan noille isoille screeneille aina kun artisti esiintyy siellä lavalla. Eli ne ketkä olette festareilla tai jossain isoilla areenakeikoilla käynyt, niin siellä on semmoisia isoja näyttöjä, missä näkyy sitten se bändin jätkien kuvia, niin me kuvataan niitä tuolla noilla meidän kameroilla. Festarit alkoi jo eilen torstaina ja eilen kuvattiin jo vähän Anna Apreuta ja Nikke Ankaraa ja Mohombia ja tänään on sitten luvassa näköjään Movetroni, Jari Sillanpää, Robin, Lasko, Ian Van Daal ja Darude. Saa nähdä mitä tulee. Me ollaan itse asiassa, en ole koskaan ollut telttalavalla kuvaamassa, mä oon aina ollut tuolla päälavalla kuvaamassa ulkona taivasalla. Tänään se ei haittaisi olla siellä, mutta esimerkiksi eilen sato, niin oli ihan hyvä olla tuolla teltassa. En sitten tiedä, onko se ylennys vai alennus, että pääs telttaan kuvaamaan, mutta siellä ei ainakaan säänarmoilla, paitsi tänään, kun siellä on ihan helvetin kuuma. Tosiaan kello on nyt vissiin jotain 2, meillä alkaa tunnin päästä keikka. Tuolla Elastinen aloitti jo päälavalla, käydään kohta vähän katsomassa sitä. Ja me käytiin jo laittaa äsken noin meidän kamerat valmiiksi tuonne kuvausvalmiuteen, katsomassa, että kaikki toimii. Mä seison tuolla keskellä tuota kenttää tuolla takakamerassa ja Niko on etukamerassa tuolla ihan lavan reunassa. Me otetaan vähän erilaisia kuvia ja sitten niitä leikataan ristiin. Meidän ohjaaja istuu tuolla lavan alla semmoisessa pienessä kopissa ja ohjaa sieltä sitten, että mikä kuva näkyy siellä screeneillä mihinkin aikaa. Ja sitten meillä on myös yksi robottikamera, mitä se ohjaa ja ohjaa. Se on tuolla Nikon toisella puolella lavaa kuin mitä Niko on, niin on se meidän robottikamera. Ja tosiaan työpäivät täällä menee sellainen, että aamulla tänne lylleretään paikalle tuolta mökistä, missä me ollaan yötä. Ja sitten meillä on aina tunnin keikka ja tunnin tauko ja tunnin keikka ja tunnin tauko. Että nämä lavat soittaa vuorotellen. Eli aina kun meidän lavalla ei ole ohjelmaa, niin meillä on taukoa. Että nyt odotellaan, että Elastinen lopettaa tuolla päälavalla ja sitten, sitten alkaa meidän ensimmäinen keikka, joka olikin sitten Movetron. Joskus me käydään katsomassa ihan bändejäkin tuolla muilla lavoilla, mutta kun kuvaa aina tunnin jotain omaa bändiä, niin sitten ei kyllä jaksa aina vapaalla mennä katsomaan. Muistan, että viime kesänä kävin katsoa yhden bändin. Joo, koko kesänä. Jep, mä olin joka viikonloppu festareilla viime vuonna ja kans kävin yhden tai kaksi bändiä katsomassa, että semmonen saldo. Toki tulee katsottua kaikki ne mitä kuvaa, että se on ihan positiivista, mutta esimerkiksi tänäänkin Movetron ei ole ihan se lempibändi. Mä en oikeesti tiedä mikä on Movetron. Mä tiedän. Kommentoikaa alas, mikä on Movetron. Jos mun video poistetaan tubesta, niin se on tämän kohtauksen takia. Mä en voi sille mitään, täällä paukkuu rojaltit taustalla. Nyt on Movetron kuvattu. Oli aika sellainen 2-5 keikka. Tuommoiset artistit, mitkä vaan yksin hyppii lavalla ja niillä on joku DJ takana. Esim. Räppärit, ne on tosi tylsiä kuvata, koska sä vaan tunnin seuraat kameralla, kun se kävelee eestakas sitä lavaa tälleen näin. Välillä tulee joku toinen kaveri sinne, mutta aika harvoin. Bändejä on kaikkein paras kuvata, kun siellä on niin paljon tapahtumaa, niin se on sellaista monipuolisempaa ja aika menee nopeammin. Jos varmasti oli Movetronin faneille hyvä keikka, mutta itse en musiikista niin pitänyt. Nyt me tultiin pitämään meidän taukoa tänne meidän mökille. Täällä on aika kovat bileet jo käynnissä. Kello on 4:30. Porukka alkaa pikkuhiljaa heräilee tähän päivä kakkoseen. Ja me tässä vähän otetaan lepoa, sitten me käydään kuvaan Robinin keikka ja sitten me mennään syömään.
tuolla keikkojen aikana, kun sä oot siinä omassa kamerassa kiinni keikan alusta keikan loppuun, niin ei pysty kuvaamaan teille mitään, mutta mä koitan keksiä siihen jonkun ratkaisun, mutta se menee varmaan vasta seuraavaan videoon. Nyt pikku tauko ja kuunnellaan meidän naapurimökkien huimaa musiikkia ja sitten kuvaamaan Robinia. Itse asiassa korjaus edelliseen, ensin kuvataan Siltsu ja sitten kuvataan Robin, mutta sama kai tuo. Nyt on Sillanpäästä selvitty. Oli ihan älyttömän hyvä Sillanpään keikka. Keikka-arviona sanoisin, että 4/5, koska ei ole mun musiikkia, mutta keikka oli 5/5. 5/5. Nyt vedetään vähän murkinaa naamaa ja sitten mennään kuvaa Robinia, kuten äsken mainostettu. Robinin keikka, Niko, arvio. Aivan hurjaa. Aivan hurja keikka. 5/5 keikkana. Oli kyllä kuvattavaa ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita. On kyllä tän kesän isoin show, minkä on tähän asti nähnyt, mutta katsotaan voittaako joku. Mulla ei ole Robinin keikalta mitään kuvaa, mutta tuolla takana on Robinin keikkapussi, jos se jotain lämmittää. Kyllä se jotain lämmittää. Kyllä se jotain lämmittää. Aina kun me ollaan Nikon kanssa liikenteessä, meillä on sellainen hauska leikki, että me arvostellaan kaikkia autoja. Ja me ollaan ehkä löydetty maailman rumin Mersu. Ugly. GLE-Mersu. Ehkä maailman rumimman näköinen Mersu. Entäs muut? Voisi joskus tehdä kokonaisen vlogin siitä, että me vaan haukutaan autoja. Kyllä me löydetään hienojakin autoja, mutta aika usein me haukutaan niiden muotoiluja. Joo, tää on jotenkin yllättävän viihdyttävää. Oh. Muun muassa tää on mun uusi Ferrari. Se on erittäin hieno. Vai mitä? Ei toi nyt hassumpi ostos ollut. Ei niin. Mut se onkin mun auto, sitä ei voi ottaa tähän luokitukseen mukaan. Tunti myöhemmin. Nyt on taas tauko vietetty. Tämmöstä tää on töissä olo. Tunnin veto ja tunnin tauko ja sit taas tunnin veto ja tunnin tauko. Kestää yleensä semmosen 12 tuntia. Meillä on tänään vielä kaksi keikkaa jäljellä. Ensin on joku Lasko versus Ian Van Dahl. Ja sen jälkeen on niinkin legendaarinen artisti kuin Darude. Darude. Mä en tässä väleissä nyt kuvaa mitään, koska ei täällä oikeastaan mitään tapahdu. Hypätään vaikka meidän illan viettoon seuraavaksi. Nyt ollaan palattu mökille keikoilta. Se ensimmäinen, jonka nimiä en nyt taas muista, niin oli aivan huono keikka kuvata. Kyllä siellä oli ihmisiä yleisössä, koska sieltä musiikista tuntui tykkäävän, mutta siellä oli vain kaksi ihmistä lavalla ja me kuvattiin niitä tunti. Sitten Darude. Se oli ihan jees, mutta tylsä kuvata edelleen, koska Darude vaan seisoi dekin takana ja soitti. Niin mulla oli kamera suurimmasta osasta ajassa vaan lukossa. Mä vaan seisoin siellä. Näytin pätevältä. Äsken käytiin hakemaan vähän murkinaa ja nyt siellä on vielä Cheekin keikka menossa, missä meidän toinen puoli tiimistä on kuvaamassa. Se on tän illan pääesiintyjä ja lopettaa perjantai-päivänä. Onhan tämän perjantai? On. Nyt sitten me laitetaan sauna päälle ja käydään vähän saunomassa ja tossa vähän siistiydytään ja sitten voisi ihan juhannuksen kunniaksi käydä vähän pyörimässä tuolla kylillä katsomassa, että mitä siellä tapahtuu. Me tosiaan asutaan tämmöisessä mökkikylässä, missä on ihan joka mökissä tuntuu olevan bileet paitsi meillä. Nyt siis pienet iltahömpsyt ja sitten käydään katsomassa, että löytyykö tuolla tuttuja. Kello on 2:30 yöllä ja joku ihme kuvaa ja tuli tänne tekemään vaan töitä. Keskellä yötä. Työnarkomaani. Syytän minä siihen. Hyvin nukutun yön jälkeen. Yö vaihtui aamuksi ja nokkelimmat ihmiset tuli vasta aamu 10:00 nukkumaan, mutta jätetään se mainitsematta, että ketkä tuli aamu 10:00 mökkiin. Itse menin aikaisin jo 6:00 nukkumaan. Käytin tuossa äsken vetämässä aamukahvit tuolla Päälavan päkkärillä. Kaikki kyselee, että kuvaa siellä päkkärillä jotain, niin nyt mä oon siellä päkkärillä, mutta yleensä se näyttää tältä. Et ei tää ihan niin glamouria oo, kun elokuvista saa ilmi. Päkkärikierros jatkuu. Täällä on päkkärin pajamajat. Tässä on paloauto. Tältä näyttää lavan takana. Semmoinen mielenkiintoinen fakta, mikä liittyy tuohon lavan alustaan, niin siellä on aika paljon aina ihmisiä jemmassa keikkojen aikana. Niin jo. Siellä nukkuu siis ihmiset tuommoisissa riippumatoissa ja niin, lepäilee siellä aina vetojen välillä kautta roudauspäivien välillä. Siellä on sellainen oma kikku kylä. Itsekin siellä monta kertaa nukkuneen, jopa keikkojen aikana on siellä ollut. Vaahtobileet! Vaahtobileet! Ei mennä. Ne. Ei mennä.
Siis leimein juttu festareilla yleensä aina vaahtopileet. En ole koskaan käynyt, mutta monta kertaa on kuvannut, mutta kattokaa nyt sitä. Siellä ne on. Kahvien jälkeen kuvattiin jo ensimmäinen keikka. Tän viimeisen festaripäivän aloitti päääijät. Ja keikka oli sellai 3 tai 4/5. Musiikki taas, ei mun musiikkia, mutta keikka oli ihan hyvä. Seuraavaksi me kuvataan itse asiassa Saaran keikka. Saara soundcheckkaa tossa mun pään päällä, joten tää meteli on sen mukainen. Mä oon tällä hetkellä tää lavan alla. En tiedä miksi mun piti täällä metelin keskellä kuvata, mutta tää on niin kiva kuva, niin päätin jäädä tänne kuvaamaan. Jos sen on ihan väärässä, niin tää on Saaran ensimmäinen tämmönen Suomen festarikeikka, missä hän esiintyy niin koko pitkän keikan omalla nimellään. Ihan mielenkiinnolla odotan, että millaista musiikkia on tulossa. Nyt on Saaran keikka ohi. Oli kyllä hyvä keikka. Suosittelen mennä katsomaan tai kuuntelemaan, jos sellaisen mahdollisuuden saatte. Osaa kyllä nainen laulaa. Seuraavaksi luvassa onkin niin uutta musiikkia kuin Danny Frederick ja Tapani Kansa. En ole heitäkään koskaan nähnyt, joten ihan tavallaan mielenkiinnolla odotan. Vähän ehkä pelon merkeissä, mutta odotan. Mä kysyin viime videon kommenteissa, että mitä te haluaisitte nähdä täällä festareilla. Saa edelleen laittaa ehdotuksia tonne alle, sillä näitä festareita on tulossa lisää. Moni halusi esimerkiksi päkkärikuvaa ja haastatteluja artistien kanssa. Ne on vähän semmosia todella vaikeita toteuttaa, sillä päkkärille ei oikein vitsi kuvata, sillä päkkäri on artisteille ja työntekijöille sellainen paikka, missä ollaan rauhassa. Voitte vaan kuvitella, miten paljon jollain artistilla, muusikoilla tulee haastattelupyyntöjä ja kuvauspyyntöjä vapaa niin kuin festareilla ja muutenkin. Niin päkkäri on täällä festarialueella ainoa semmonen paikka, missä ne saa olla rauhassa. Ne valmistautuu siellä keikkaan ja viettää vapaa-aikaa, joten sinne ei viitsi oikein mennä häiritsemään kameran kanssa tai varsinkaan kyselemään mitään tyhmiä tube-haastatteluita. Tää Himoksen päkkäri on muutenkin sellainen aika tylsä paikka, sillä kaikilla artisteilla, kuten meilläkin, on tämmöset omat mökit, missä ne viettää aikaa, joten tuolla päkkärille ei silleen hirveästi porukka hengaile. Muutenkin tällä juhannuksen artistilla saattaa olla monta keikkaa päivässä, joten ne käy vaan lavalla esiintymässä ja vaihtaa sitten festivaalia tai menee sinne omaan mökkiin sitten rauhoittumaan, viettämään iltaa tai päivää tai aamua. Jolle muilla festivaaleilla, kun on pienemmät backkärit ja saattaa olla, että artistin backkäri on vain yksi pieni kontti, niin ne hengailee paljon enemmän siellä niin kuin yleisissä tiloissa. Mutta kun tällä kertaa on niin hyvä mahdollisuus, että kaikki saavat oman mökkinsä, niin siellä tulee yleensä vietettyä sitten aikaa. Olisihan se toisaalta kiva kuvata artisteja ja haastatella niitä ja kysellä niitä tyhmiä kysymyksiä, mutta se ei ole näiden työn ohella oikein mahdollista. Ehkä sitten joskus mä lähden semmoselle kuvauskeikalle, missä mä voin vaan teille kuvata haastiksia. Se olisi aika kiva. Nyt on hypätty taas ajassa monta tuntia eteenpäin. Käytiin tuossa kuvaamassa vähän Daniä ja Tapani Kansaa ja Frederikkiä. Olihan ne aika eläneitä ihmisiä. Freddy veti tosi hyvin, huppos festarikansaa, mutta nämä pari muuta niin ei sit vetänytkään niin hyvin. No, kuitenkin. Ja sitten äsken kuvattiin vielä Vigiland, mikä oli äärettömän tylsä kuvata tommoi DJ-setti, kun ei sen oikeastaan mitään kuvattavaa, kun ne vaan soittaa niitä levyjä siellä pöydän takana. Joku ihmetteli, että miten mä oon päätynyt näille festarikeikoille kuvaamaan työkseni. Näitä live-juttuja mä oon päätynyt kuvaamaan oikeastaan Intin kautta. Mä olin Intissä kompat-kamera kuvaajana ja meillä oli sellainen projekti silloin, että me... Mitä sä osoitat? Wow. Näittekö? Lentokone. Niin mä olin Intissä kompat-kamera kuvaajana ja meillä oli sellainen 2 viikon projekti, missä me kierrettiin Suomen jäähalle ja soittokuntien kanssa ja kuvattiin live-kuvaa, niin silloin mä silloin oli pakko olla live-kuvaamassa ja siellä sattumoisin oli tää sama firma, millä mä nyt oon töissä, niin kuvaamassa. Ja sitten Intin jälkeen mä soitin niille, että pääsisikö kesätöihin ja pääsin kesätöihin ja nyt mä oon ties monetta vuotta täällä sen jälkeen kuvaamassa. Olin mä ennen Intiäkin kuvailu jotain live-juttuja, mutta ne oli jotain tosi pieniä Lahdessa, jotain stand-up-keikkoja ja koulussa jotain konserteja sun muita, mutta se on ihan tosi pienen luokan juttuja. Sitten Intin jälkeen oikeastaan pääsin näihin isompiin juttuihin mukaan. Ja sitten taas aftermovie-keikkoihin mä oon päässyt sen kautta, että mä oon kiertänyt monta vuotta noissa baareissa kuvaamassa aftermovieita. Niin sitten jossain vaiheessa tutut alkoi järjestämään festareita ja olemaan mukana festareissa. Ja totta kai otti sitten luotettavan aftermovie-kuvaajan sinne hommiin. Semmonen tarina tuokio. Me lähdetään nyt taas käymään mökillä, as always, viettämään meidän tunnin tauko. Ja sitten me tullaan katsomaan Matti Airaksista ja katsotaan, mihin tää ilta johtaa.
toi mökki tuolla takana on muuten päkkäri savusauna. On aika hyvät puitteet himoksella artisteilla. Tuolla meidän mökkialue on ihan älytön meno. Siellä on jokaisella mökillä omat semmoset isot PA-kamat. Ja ne soittaa kilpaa musiikkia. Siellä on sellainen hyvin sekava tunnelma. Siellä on melkein niinku kovemmat kinkerit kuin ollaan itse alueella. Joo, välillä on niinku enemmän porukkaa tuolla mökkialueella kuin jossain peruskeikalla, mutta mikä siinä, jos on hyvät bileet, niin sama kai se missä ne on. Mä otin viime yönä yhden meidän kaverin tuossa mökillä ja niillä oli siellä savukone ja diskovalot ja kunnon PA-kamat ja paremmat kamat kuin perus pikkukylän yökerhossa. Että. Sitten kun tuossa aamulla käytiin siellä päälavan päkkärillä, niin täältä näyttää tosiaan tää telttalavan päkkäri, että hiljasta on. Tuossa on artistien autot ja artistit viettää aikaa tuolla sisällä, sinne me ei mennä. Nyt on juhannushimos ohi. Just purettiin meidän kamat tosta Sannin keikan jälkeen ja nyt me lähdetään nappaa vielä jotain ruokaa tuolta festarialueelta, jonka jälkeen mennään mökkiin nukkumaan ja aamulla kohti Lahtea, joten nyt otetaan semmonen viuhahdus kohti aamua. Nyt hyvin nukutun yön jälkeen me ollaan valmiita lähtemään kotia kohti. Normaalisti kun vika-artisti lopettaa, niin me sen heti sen vika-artistin jälkeen aletaan purkaa tota lavaa ja kaikkea tekniikkaa ja screenejä sun muuta. Siinä usein menee pitkälle aamuun ihan 6-7, mutta tää Himoksen festivaali on siitä helppoa, että täällä on joka viikonloppu nyt varmaan seuraavat 4-5 viikonloppua eteenpäin jotkut festarit, joten nuo kaikki lavat ja tekniikat jää tonne paikoilleen aina niitä seuraavia festareita varten. Siinä vaan nimi vaihtuu välissä ja me tullaan taas ensi viikon keskiviikkona tai torstaina tänne paikalle ja meillä on kaikki valmiina tuolla tältä viikonlopulta asennettuna. Me otettiin yöllä vaan kaikki tärkeimmät, kuten semmoset kamerat ja kaikki semmoset arvokkaat pienet esineet pois piiloon sieltä. Ennen kuin me päästään kotia, meidän pitää pysähtyä Lahdessa, joten hypätään sinne. Nyt olemme Lahdessa. Tultiin käymään täällä Samerapin alueella. Meillä olisi tarkoitus kuvata vähän Samerapin aftermoviita varten semmoisia kuvituskuvia, vielä kun tää alue on tyhjä. Samerappi on tänä vuonna pikkasen eri alueella kuin muina vuosina. Se on noin, mitähän mä huijaisin, 200 metriä järvelle päin. Se ei ole enää siinä kartanon pihassa niin kuin aikaisempina vuosina. Se on täällä. Jos olette joskus ollut Samerapissa, niin nämä lavat tulee tänne, missä ennen oli leirintäalue, niin nyt tää onkin festarialue. Tässä me ylvästi seistään päälavan kohdalla. Tossa missä mun auto on, niin siinä pitäisi olla päälava. Takana on myös anniskelualue, se kaikkia kiinnostaa. Ja aina kun pyytää sitä päkkärikuvaa näyttämään, niin tämä on päkkäriä täällä. Tosiaan me ollaan tulossa tekemään aftermoviita tänne sitten. Herra jesses, sehän on kahden viikon päästä. Ja niin vähän aikaa. Yksi viikonloppu välissä. No joo. Mut siis meillä on täällä, mä itse tuotan tän homman, mut sit meillä on Niko tietysti kuvaa ja Olli kuvaa ja Mikko kuvaa ja sit meille tulee yksi meidän vielä neljäs friikku, sellainen kuin Paavo tulee kuvaamaan kanssa meille vähän juttuja ja sitten meillä on kaiken maailman kofteritiimiä sun muuta. Me otetaan, tai siis Niko ottaa, mä vaan katon vierestä, niin Niko ottaa parit kuvituskuvat sitä aftermoviin introa varten ja sitten me mennään seuraavaan paikkaan. Seuraava paikka olikin koti. Eli nyt on vihdoin saavuttu kotiin juhannuksen vietosta. Loppusunnuntai meneekin sitten pyykkiä pestessä ja vois vaikka katsoa jonkun sarjan ja vähän valmistautua huomiseen työpäivään. Ehkä myös, tai niin oikeastaan ehkä, mä aika varmasti myös aloitan tämän vlogin leikkaamisen. Saa nähdä milloin mä saan tämän sitten valmiiksi. Mut semmonen oli mun juhannus, aika tommonen perinteinen työn merkeissä. En edes muista kuinka mones juhannus toi putkeen on tuolla Himoksella, mutta niitä on tullut vietettyä. Ei kyllä yhtään harmita, että oli juhannuksen töissä ja joutui käyttämään omia vapaapäiviään siihen, että pääsee käymään toisilla työkeikoilla. Toi on niin mukavaa puuhaa toi kuvailu ja kaikki muutenkin, mitä mä teen, että niin kuin aiemmin sanottu, niin se on tosi häilyvää, että milloin mä oon vapaalla ja milloin mä oon töissä. Ja tollainen festarikuvaaminen on tosi rentouttavaa kaiken ton toimistotyön ja hässäkän keskellä. Pääsee irti siitä arjesta ja tekemään jotain ihan muuta. Nyt on aika lopettaa kuvaaminen ja jos saan pyytää, niin kertokaa tonne alas kommentteihin, että miltä tää mun tässä videossa testaama mikki kuulosti, niin mä saan vähän infoa siitä, että oliko se myös teidän mielestä hyvä. Mä tossa vähän jotain testejä kuuntelin ja se ainakin niissä kuulosti hyvältä, mutta pitää vielä tuolla editin puolella katsoa, että miten tää oikein toimii.
Alas voi myös kommentoida, että mitä piditte tästä videosta, sillä toi kuvaaminen tuolla festareilla oli jotenkin tosi vaikeeta. Mutta pidemmittä puhetta, mä sanon tässä vaiheessa, että moro ja annetaan Aten lopettaa tällä kertaa video.